Onpas sulla pehmeät kädet. Kiitti, mä rasvaan nyt. Seppo! Tää helvettiä sä teet mun sängyssä. On se kyllä käsittämätön mies. Ai kuka? No sun veljes. Mä en ymmärrä, miten kukaan voi tehdä semmoista. Se on täysin normaalia. Joka perheessä aina illallisen yhteydessä. Kulta, se ei ole normaalista, se on ihan järkyttävää. Kaikki tekee sitä. Joka juhla, se on perinne. Eikö sä mukaan arvosta suomalaisia juhlaperinteitä? Kulta, se ei ole mikään suomalainen juhlaperinne ja se ei ole perinne meillä. Aha. Se on ihan kuvottavaa. Kiittikö sut nää? Totta kai. Onks kaikki hyvin? No vois toi paremminkin mennä. No, onko se jotain tapahtunut? Erottiin Liisan kanssa. Eikä. Miksi? En mä tiedä, se vaan yksiltä tuli kotiin töiden jälkeen ja sanoi, että tää lentäisi. Pakkas kammaseen lähti mummolaan. Ei helvetti. Ja sitä ennen ei ollut tapahtunut mitään? Ei mitään erikoista, semmoista normaalia elämää. On toi nyt aika ihmeellistä, että vuosien jälkeen käy näin. Sä oot myöhässä. No niin, käyt saapuu aina myöhemmin. Sija. Miksi pyysit mua tulemaan tänne? Onko ollut vähän juttuja muista touhoista? Tiedä mistään. Änikö siitä? Se olisi siltä huoralta rahaa. Yhtäkkiä kaikki todistusaineista sitä vastaan katsotaan pierun saharaa pitää. Mistä sä tämmöstä kuulet? Pikkuinen laa. Minä lailan vähän kaikkea muuta. Jos meinas ne tiedot tehdä. Saat maksaa mulle palkka. 5 tonnia kuusta näistä jutusta kuulee joku muu kuin mä. Sulla on parempi idea. Vedän tästä liipasimesta. Ruokin nää lokit sun aivan palaksi. Mikä täällä näitä on todisteikä paikalla? Jaa, me taitaa olla samalla asia. Minä on Heimo 007, kuka se siellä? No ei se näet niin väliä. Jaa. No, koordinaatin näytin tähän kivelle, niin etsitään tästä. Minä löysin jo! Löysin minäkin. Tää taitaa olla sun. Jaa, tämä ei olekaan Georg. Sekin omanlaisessa. Laitanko minä sinun nimen tänne? Ei tarvi. Joo. Bad news. Been here for 10 years. We really appreciate your service here at the firm, but unfortunately we have decided to terminate your employment. Effective immediately. You know, I've been around this factory for a long time. I know what's really going on. I'm not sure what you're referring to. I think I'm fucking dumb. I know about the little side business you and Bowers have going on. Särkee päät.